valmiita ensimmäiseen kysymykseen? Joo. Joo. Avautuuko Mimmi-pussi? Onnistuisiko? Ja joo! Oho, se wow. Oli oikea vastaus! Ja voidaan tehdä näitä sadepisaroita. Ja sit sadettakin. Näin. Mistä pilvet muodostuu? Siitä kun vesi höyry tiivistyy. Maan pinnan yläpuolella. Korkealla taivaalla on pilvet pienen pieniä, pisaroita, jääkiteitä, ilmassa ne leijuu ja leijuu. Niin pilvet muodostuu. Ootteko te muistanut pestä käsiä? Monia nyt pelottaa. Tästäkin me selvitään, kaikista huolta pidetään.